Pimeet on kuin perkele ryssä helvetissä. Pupsit huutaa. Telkkarit ovat sammuneet. Ja. Marko Repari sinne terveisiä. Löytyy multa täällä tämmönenkin. Niin fiksu mies minäkin olen ollut. DJ Pate Perkele, hyvää huomenta. Sunnuntai päivä. Kello 4, 5, 6. Mitä se nyt menee? Vai missä se oli? Vai mitenkä se meni Perkele? Kello on Perkele. Tuon verran aamulla, joo, kyllä. Ja täällä vittu katsellaan mikä täällä on meininki. Pelataan tuota, joo. Pelataan niin kauan kun se toimii. Mä ajattelin tässä vähän pistää aamupalaa. Aamupalaa. Tosta se lähtee, Perkele. Vaikka pullo kerrallaan takaisin. Täältä otetaan pahvi lautanen, pahvi haavamiehelle terveisiä Rampavopalle, Timbelle, kaikille MTA-pelaajille Perkele terveisiä. Nyt itse ottaa vähän ruokaa. Pizzaa. Ei oo enää lämmintä, mutta tää mikroautsvitsiin tästä vähän. Jaksaa. Kattoo sitten mikä on meininkiä. Sinne se lässähti. Ei vittu, siinä on tää vikaa. Minuutti riittää ja nappulaa. Ja meillä tarvitaan ohjelmaa Samsung vittu. Ai jumalauta. Mitäs tosta toi? Tostakin tulee hyvä kesäklammiti. Pro audio. Tästä se lähtee. Ja homma toimii. Lähdetään katselemaan mitä maailmalla tapahtuu. Tää on muuten helvetin. Tää on muuten vitun kirkas. Mä en ymmärrä mikä helvetti. Tää on lähes tulkoon niinku laiton. Laiton laite. Saataan kun tällä on rautaa. Joo. Tää on uusi diskovalo. Katsotaan mitä HD-kamera sanoo tähän. Noo. Kyllä. Eiköhän se pizza rupee olla siellä valmista. Äänimerkin jälkeen. Huudo Perkele. Ja vähän murkinaa rinnon alle, niin Perkele toimii. Ai, hyvää herkkua. No lihapalderot on Perkele herkkuja. Tää on kans semmonen kaupan paras pizza. Pizzerioten jälkeen, että tämmöstä niinku hätäruokaa toimii joka kerta. Ja vähän jälkijuomaa. GZT allekin terveisiä. GZT, mikä vittu hami äijä onkaan vittu. Toimii. Jumalautaa.